Tervetuloa mukaan 4 päivän hiihtovaellukselle Käsivarren erämaahan. Mä olen Eeva ja tämän retken on mahdollistaneet Jack Wolfskin, Bonge ja Pihka Outdoors. Meidän retki alkoi Kilpisjärveltä, jossa kokoonnumme porukalla ensimmäistä kertaa. Meitä oli lähdössä vaellukselle 10, joista 1 oli napapiiriseikkailija Erik Larsen ja 3 paikkaa oli täytetty hakemuksien perusteella. Hei, nyt kootusti tervetuloa meidänkin puolesta. Kiitos! Olemme saapuneet tänne Kilpisjärvelle. Keli on mitään mahtavia, niin kuin kaikki huomaa. Heti tervetuloaispuheiden jälkeen ruvettiin käymään läpi meidän varusteita. Moni meistä oli lähdössä hiihtovaellukselle ensimmäistä kertaa, joten käytiin ihan jokainen varuste perusteellisesti läpi. Those traps because it's very difficult to buy those in Lapland. And for example, if we have something like extra spare skis, or if we are having one pair of snowshoes, we usually put it like here with these straps. Se skipussi. Ja se pussi. Mulla on se tossa perus. Eli vähän mitä mä oon pakannut, niin mulla on tässä päällä tämmönen Jack Wolfskin kerrosta. Mä itse tykkään pitää tällaista teepaitaa vielä täällä alla. Eli urheiluliivit, teepaita, kerrosta. Sitten tulee ulkohousut. Sitten takki päälle. Varmaan ainakin aluksi laitan tän kutsikan vielä tähän väliin. Ja sitten tulee takki. Ja hanskat ja pipo. Sitten mulla on täällä lavussa, mikä tulee ahkioon. Niin täältä löytyy taukotakki. Ja 2 pulloa vettä. Sitten mulla on täällä vähän hygieniatuotteita, vaihtoalusvaatteet ja vaihtoteepaita ja semmonen puffihuivi. Vaihtokerrosto ja huppari. Ja vähän hygieniatuotteita. Vessapaperia. Maailman parhaat untuvahousut. Ja tällaiset isommat taukohanskat. Ja nämä kaikki menee ahkioon. Täällä mulla on vielä vaihtopipo ja vähän snacksia. Pysyy energiat kohdillaan. Ja kengät tulee monot ohuella sukalla ja sitten vielä tämmöisellä villasukalla. Ja taukokengät. Ja sitten tulee vielä tupaa varten tällaiset tossut. Näissä on hyvä pohja, niin näillä voi vähän kosteellakin kävellä. Sitten tähän päiväreppuun tulee vettä, vähän kamerajuttuja, pyyhe ja vähän snacksia. Ja sitten tulee vielä drone, makuupussi ja makualusta. Ja that's about it. Pian pakattiinkin jo viimeiset kamat ahkioihin ja lähdettiin matkaan. Jos saako siitä kulmasta noin 2 makualusta? Joo. Saatko kaikki melkein päähän? Joo, nää sen verran painaa. Ei välttämättä. Tuossa on helpompi tuossa päällä. Siitä jos on aika yksityiskohtia niin täällä ollaan. Tonne jatketaan. Missä näkyy. Mennään tuota kelkkareittiä ja ton kupulan yli. Kun ensimmäisen päivän puoliväli oli saavutettu, kaivoimme itsellemme lumeen kuopat, joihin istuimme tuulen suojaan syömään lounasta. Lounastauko. Tiedä mitä sä syöt? Mä syön curry chicken and rice.
mulla on itse asiassa sama. On. Ei sweet potato curry. Siellä näkyy vähän Saana ja Samu. Saana ja Samu. Saana ja Samu. Saana ja Samu. Tiedän, että toistan itseäni, mutta onhan tärkeää. No on. Pian laitettiin taas kamat kasaan ja jatkettiin matkaa. Miten voi olla noin kaukana toi me? Tulee hiihdeltyä tänään. Mitä? Kyllähän tässä tulee vähän hiihdeltyä tänään. Ollaan lähdetty vähän hiihtämään. Joo. No, kyllä näin upeissa maisemissa hiihtämätkin. Is this typical snow conditions, or I mean, tomorrow would be a little harder, but Usually it's harder. yeah, More packed snow. more wind factor. Yeah, this is just because of yesterday's storm. Yep. And then wind-wise, It's pretty much always like this. okay, that's good. This is very normal. Great. Siellä näkyy mökki. Ja monta metriä. Me tultiin nyt vaellettiin 12 kilometriä tuolta ja nyt saavuttiin Tuville. Ja ihan hyvä fiilis, aurinko paisto, tuuli, mutta ei tullut kovin kylmä. Oli hyvä. Mä ymmärrän vaan miten toi pulssa voi painaa tänään noin. Onko nälkä? On vähän nälkä, joo. Mut yllättävän hyvin jakso. Vähän niinku lantion seutu väsyy tossa lopussa. Mutta ihan meni hyvin. Onko kylmä? Ei oo vielä kylmä, mutta pitää laittaa taukotakki päälle, Niin pitää. ettei tuu kylmä. Onko rakkuloita? No, tuossa lopussa ehkä vähän tuntui, että niinku pitää ehkä laittaa kantapäihin. En ole varma. Pitää ottaa kenkä pois ja tarkistaa tilanne. Ei varmaan tullut vielä mitään rakkuloita, mutta ehkä huomenna. Yeah. Toisaalta tää oli pidempi matka kuin huomenna. Niin ei ehkä tuu rakkuloita. Mut siinä. Fiilis. Hyvä fiilis. Selvittiin ensimmäisestä päivästä. Ei ollut niin paha kuin mä olin ajatellut. Kaikki paikat on ehjänä ja vähän nälkävää on. Mitä sä syöt? Poron kuivalihan paistia. Oikein hyvä aamupala. Täällä me nukuttiin. Mä nukuin tuolla kulmassa. Ja sit syötiin aamupala. Ja nyt ruvetaankin jo pakkailemaan ja lähtemään.
Reissu jatkuu. Toka hiihtopäivä meni ihan supernopeasti ja meillä oli ihan uskomaton keli. Aina kun saavuttiin tuville, lähdettiin heti ensimmäisenä kaivamaan vettä. Mies oli 30. Tuosta. Jos juoksevaa vettä ei löydetty, kerättiin lunta ja sulatettiin. How do you say it in Finnish? Ämpäri. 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 Making easy things difficult. Sitten tulee sun... Niin, joo, okei. Joo. Aamutoimia. Kolme pulloa vettä. Ja mä nukuin täällä. Good morning. Guten Morgen. Good morning. Hyvää huomenta. Yeah. Huomenta. Eli kaikki ruoat on tällaisessa muovilaatikossa. Ja tämän näköisiä. Näitä on jäljellä enää 2. Rupeaa rullat loppuu pikkuhiljaa. Suklaata on vielä aika paljon. Sitten mulla on vielä pähkinöitä, hedelmäkarkkia ja nämä otan muuten nyt taskuun. Ja sitten vähän nökkäriä, siemennökkäriä ja tämmönen lohipaste ja juttu. Sitä on vielä jäljellä. Eloveena kaurakeksejä ja sitten tämmösiä lämminkuppisoppia on vielä. Ja pringlesejakin on vielä jäljellä. Täällä on vähän puuroa. Puurot. Ja kaikki roskat viedään pois. Eli mulla on roskat tällaisessa pussukassa ja sitten säilytän tätä täällä. Tein vähän voimakkaasti. Tadaa! Se on varmaan hyvä juttu.
vietettiin meidän viimeinen yö Termisjärven varaustuvalla. Taas lähdettiin heti ekana lumenhakuhommiin. Siitä vähän lunta, niin saadaan vettä. Yes. Täydellistä. Yksi ihanaa, kun on vihdoinkin joku paikka, missä ei oikeasti ole nettiä. Niin. Juhlittiin meidän viimeistä iltaa minttukaakaolla. Hyvää päivää! Hyvää päivää. Seuraavana aamuna lähdettiin meidän viimeiselle vaellukselle. Lounastauko ja hirveällä vauhdilla ollaan tultu tuolta. Ollaan tultu 8 kilsaa ainakin. Ja enää 8 kilsaa jäljellä. Alle 8. Meillä on 5 kilsaa. Vajaa 10. No niin. Eli parikymppiä. Mulla on enää tunti akkua kellossa jäljellä, joten pitää saada Pitää lähteä. Nyt pitää lähteä. Juoppa se kahvi ja lähdetään. Kyllä joo. Ei tässä. Tänne päättyi meidän retki Kilpisjärven K-Marketille. 15 kilsaa, ehkä vähän päälle, niin oli toi vika matka ja nyt ollaan täällä. Nyt majoitukseen ja saunomaan. No niin, perillä ollaan. Takaisin majoituksella ja tultiin noin 16 kilometriä tää vikapäivä ja nyt tuntuu hyvältä olla täällä ja aurinko paistaa ja lämmittää ja nyt mennään saunaan. Ja paljuu. Ja paljuu. Ja porodinneri. Like that we are everybody here. We